Mä tulin tekemään ihmiskokeen täällä. Mä oon siis täällä mökillä. Näillä seuduilla, missä mä oon syntynyt ja kasvanut. Ja näillä leveys- ja pituuspiireillä on aivan hirvittävästi sääskiä ja mäkäröitä ihan järkyttävästi. Täällä on siis ihanaa. Tuosta näkyy naavaa tuossa pihlaajassa. Ja täällä ei kuulu yhtään liikenteen ääntä ja täällä niin kuin linnut laulaa. Ja mä en nyt urhollisesti kokeilla, että pystynkö mä olemaan täällä illalla ulkona paikallani sille ilman mitään hyttyskarkotetta. Koska näitä siis on todella hirveästi. En lapsena pystynyt, en ainakaan iltasi. Että joko piti juosta karkuun niitä hirveitä kyytiä, paljon leikittiin hippaa. Tai sitten olla nuotio äärellä. Ja on näitä. Näitä on ihan jäätävän paljon. Siis mäkärät on tullut niin aikaisin tänä vuonna. Nyt on rauhallinen hetki. Ei kuulu sellaista kuorolaulunta. Ei kuulu. Hirveästi. Jotain muitakin pörjäisi, jotain paarmata tai jotakin. Lapsena mä aina mietin, että kummat on hirveämpiä, mäkäräiset vai sääsket. Kumpiakin oli tarjolla ja on edelleen ihan hirveästi. Mä kyllä pärjään. Mä oon täällä syntynyt ja kasvanut. Mä oon kova kainuulaismainen. Pehmentynyt sillä etelässä. Kotona Uudellamaalla. Herranjumala, minkä näköiset jalat mulla on. Mikä se on siis Uusmaa Suomen kruunussa on helmikirkkahin, niin siellä pystyy olemaan illalla ulkona. Varmaan sen takia se laulu on semmoinen. Täällä ei pysty. Onhan niitä nykyisin kehitetty kaikenlaista, ne kovin ekologisia ne systeemit niillä. Ihan hirveetä. Pystyn. Älkää menkö mun silmällä siihen alle ja korvaan. Mutta ne ei ole saanut ruokaa koko päivänä. Tai olimme täällä päivälläkin kyllä niiden syötäminen. Tein pihatöitä. Mä en pysty istumaan enää paikallani. Ihan hirveetä. Sille pystyy, jos tekee jotakin, niin kuin lekkaa nurmikkoa tai jotakin, kun liikkeessä koko ajan, niin näitä ei huomaa niin, mutta herra varjele, illat. Mutta tää on oikeasti maailman ihanin paikka. Täällä linnut laulaa ja täällä ei kuulu sitä hirveätä